työviikonloppua edessä. Auto starttasi Tampereelta ja nyt matkustellaan tonne Joensuun suuntaan ja siellä olisi tarkoitus sitten maalata viikonlopun aikana yksi auto. Ja mikä parasta, niin maalataan se vielä yhdessä yhden mun taiteilijakamun kanssa, niin saa tämmöistä maailman parannusta vähän samalla, tulee enemmän kuin tarpeeseen. Mä lähdin nyt hyvissä ajoin torstaina kurvailemaan, niin mä kerkeen vähän pysähtelen tässä matkalla, mutta tänään olisi tarkoitus jo sitten olla tekemässä töitä kovaa vauhtia tuossa alkuillasta, jotta pääsee sitten huomenna jatkamaan. Justaan sitä pysähdyttiin ja taas pysähdytään. Tiedätkö sen tunteen, kun jotkut asiat on vaan ihmiselle tärkeämpiä kuin toiset? Mulla on aika moni asia tärkeämpää kuin se, että mitä mä laitan päälle tai miltä mä näytän. Ja tää päivä on kyllä kieltämättä niin kuin aika hyvä esimerkki taas siitä jutusta. Ihmettelin nimittäin aamulla, että minkä takia mä oon laittanut yhdet mun lempparilekkarit sillain niin kuin takariviin mun vaatekaappiin. Ja olin onnellinen, kun löysin ne sieltä ja vedin ne jalkaan ja kävin tosiaan tuossa Keljonkankaan APC:llä äsken sitten vessassa samalla, kun hain sieltä vähän nokkoa. Niin huomasin, että miksi mä olin laittanut ne housut sinne takariviin. Pysähdyin sitten tähän vähän hiljaisemmalle parkkipaikalle, kun siinä oli siinä APC:n pihassa niin paljon porukkaa. Vaihdoin kuule housut. Kun huomasin siellä vessassa, että siksi ne oli täällä takarivissä, että täällä oli tämmönen pieni reikä perseessä. Keskellä persettä tässä takasaumassa. Niin onneksi en kerennyt pitemmälle. Mutta siis tää paikka, mihin mä pysähdyin nyt vaihtamaan noita housuja, niin on tämmönen, mihin mä pysähdyn joka kerta, kun mä ajan tästä ohitte. Tää on Naissaari. Täällä on aika makeen näköisiä vanhoja rakennuksia. Täältä saa vähän ruokaa ja jätskiä. Ja se mikä mua kiehtoo, niin mua kiehtoo tämä. Vesi on aina aika jees.
Yksitoista, mutta en muista enää mitä helvettiä mittasi. Tiedätkö ketä siihen sisäpiiriin kuuluu? Minä ja mun yksi aivosolu. Me ollaan siinä molemmat. Hei, ilo tavata. Meet and greet. Meet and greet. Usein kysyttyjä kysymyksiä. Mitä vittua? Mopedipestolla. Saako olla mopedipestolla? Pöpelimostolla. No. Pöpelimostolla. Möpelipöstöllä. Pöpelimöstöllä. Niin. Mopar peruna. Pepar morona. Pepar moruna. Mitä vittua, mitä mittua. Mitä mittua. Mitä mittua lehti. Pitäisikö perustaa? Onhan Ilta-Sanomat ja Iltalehti, niin sitten olisi Mitä mittua lehti. Joo. Kuka sitä ostaisi? Sinä, sun olisi pakko. Niin olisi. Kestotilaaja. Niin, se olisi ainut kestotilaaja. Joo. Mä ja mun yksi aivosolu kirjoitettaisiin sulle kontenttia sinne. Ihan helvetin hieno. Sä voit lukea niitä ääneen sitten Minnalle aina iltasaduksi. Kyllä nukahtaa meidän. Avioliittomme oli muuten hyvä, mutta sitten rupesin lukemaan sille Mitä mittua lehteä iltaisin. Ja eräänä päivänä hän lähti Niin. hyndailla niin, että hippulat vinkukoe vinkkuna valkuu. Sitten tuli kahden kirje turistilta ja sanoi, että lusikat puolet. Niin. Heppa. Sitten jatkoin Mitä vittua lehden lukemista. Niin. Sitten lähetin aiheesta juttuvinkin. Vittujunkin. Niin, eli vittu junkin. Mitä mittua lehteen. Se on hyvä, Mika, että tämä ei kestänyt kauempaa tämä. Joo, tässä viikon kestänyt, niin molemmat jouduttu suljetulle. Niin. Tai pääsyyn, miten kumpi se on parempi sana. Niin. Lomalle. Mutta tiedätkö mikä siinä olisi tärkeintä? Sitten ottaa huomioon, pitäisikö nyt tehdä sellainen hoitotahto. Joo. Että jos joudutaan, niin ei vierekkäisiin huoneisiin. Ei vierekkäsi. Niin, eihän tää lopu ikinä. Niin, Sieltä voi huutaa. Se vaan huutaa ja huutaa ja huutaa ja huutaa. Niin ja seinän läpi jatkaa näitä juttuja. Mm. Mutta paskat jututkin, kun muuttuvat terapeuttisiksi, niin jota jo muut ei ymmärrä, niin sitä voi olla parantava vaikutus. Nyt ei ole Mika kyse siitä, että muut ei ymmärrä, kun ei ymmärrä itsekään. Me ymmärtämään jossain vaiheessa. Niin. Limite oli, mutta tuo lehti nyt kannattaa silti nyt sun perustaa kyllä. Niin kannattaa. Siis toihan on aikakausilehti on tätä päivää. Niin. Ja vaihtoehtokoot on joko semmoinen vähän isompi kuin aamulehti, eli mitä ei mahdu missään pöydällä lukeen. Tabloidi ei se ole tabloidi. Tabloidi on isompi. Se perinteinen sanomalehden koko. Niin, mikä ei mahdu mihinkä pöydällä vittu järkevästi. Ei mahdu ja sille siis. Niin. Tai sitten toinen vaihtoehto sille koolle on semmoinen valittujen palojen kokoinen. Joo, semmoinen kirja. Niin, semmoinen kirja, semmoinen niinku puolikas A4. Ja A5 on puolikas A4. niin. Ei joku A2. Niin.
sen takia, että sitä ei näe kukaan lukea. Niin. Niin se on ihan sama, mitä sinne kirjoitat. Niin, ne voi kirjoittaa vaikka mitä mittua. Niin, kirjoittaa vaan. Heko. Kirjoittaa 30 000 heko sanaa peräkkäin. Niin. Muistaa vaan pistää kappaleita välillä, niin sitten näyttää niin kuin siellä olisi hyvä otsikko siihen. Niin, klikkiotsikko. Klikkiotsikot. Mikä se olisi hyvä klikkiotsikko heko-tekstillä? Tästä mielenterveysongelmasta saatat kärsiä tietämättäsi. Näkymätön peruna seikkaili aivoissani. Heko. Tuli oli kans sitä, paitsi just se ensimmäinen, mikä tuli kans mieleen, että näkymätön peruna seikkaili aivoissani. Ajattelin just ihan kuule sama. On se hyvä, että sä sanoit sen kuitenkin ensin, ettei mun tarvinnut sanoa. Se on hyvä, ettei sinun ruveta hulluna pitää. Niin. Ja muutenkin, kato, mä säästän mun ääntä. Mä puhun vaan niinku... Puhut vaan asiaa. Niin, mä puhun vähän, mutta asiaa. Ja sitten siis erityisesti niin tarkoin harkittuja asioita. Joo. Niin on vähän, että sä niinku miettinytkin, että oot kyllä suunnitellut koko yön, mitä tänään sanot. Niin onkin. Siis mähän tein tähän hetkeen niin käsikirjoituksia ja eri vedoksia. Joo. Ja tiedätkö sä, mä en ole nukkunut koko yönä, kun sä joudut opettelemaan sitä ne vaihtoehdot, että sit kun jos se vastaa nyt tähän väliin sen näkymättömän perunan, niin sit mä vastaan näin. Jos olisit vastannut jotain muuta, niin olisi ollut eri argumentti. Sanoppa muuta. Haittaako jos mä kuvaan sua tähän? Ei vittu yhtään.